Tervetuloa Julia podcastiin. Kiitos paljon, Erja. Ihanaa saada sut tänne vieraaksi. Ihan mahtavaa olla täällä. Täytyy heti aloittaa kuulijoille ja katselijoille sillä, että Julia on mun vanha opiskelija. Aika monen vuoden takaa ja ensimmäiset erityispedagogiikan kurssit ollaan sitten Julian kanssa käyty ja sitten on hyvä ollut luovuttaa Julia eteenpäin toisille yliopisto-opettajille ja siitä meidän tie on sitten lähtenyt. Tänään me puhutaan opettajuudesta, nimenomaan nuoresta opettajuudesta tai tuoreesta opettajuudesta. Julia on opiskellut muutamia vuosia sitten ja hetken ollut nyt sitten kentällä eli koulussa töissä ja puhutaan vähän siitä, että minkälaista on olla nuori opettaja ja miten koulussa otetaan vastaan ja ehkä vähän kuunnellaan ja tehdään yhteistyötä ja ehkä myös vähän siitä, että miten se koulutus vastaa siihen käytännön työhön ja miten sitten Kyllä. näitä monia asioita käsitellään tässä. Paljon tärkeitä aiheita. Niin, todellakin upeata. Hei, aloitetaan ensin sinusta. Kerro vähän sun taustasta. Miksi sä oot halunnut lähteä opettajan koulutukseen? Mikä sun motivaatio ja kiinnostus on alun perin ollut? No mua on aina kiinnostanut tehdä jollakin tavalla tärkeää työtä ja erityisesti lasten parissa työskentely on aina ollut itselle sellainen aika luontaisa vaihtoehto. Ja mä muistan, että mä olin lukiossa ja silloin tuli esittelemään meidän kouluun yksi opettaja-opiskelija. Ja mä oivalsin, että tässä ammatissa yhdistyy mun kaikki vahvuudet. Ja mä ajattelin, että mä lähden opiskelemaan opettajaksi sitten tästä. Ja mun äiti on opettaja, niin jollakin tavalla mä pitkään ajattelin, että tämä on se viimeinen vaihtoehto, että en halua opettajaksi, mutta sitten kuitenkin se alkoi vetämään puoleensa ja lähdin sitten lukion jälkeen kouluohjaajaksi ja siitähän se palo sitten vaan entisestään roihahti ja sitten lähdin tosiaan sinne Työväen-akatemiaan, missä sitten me tavattiin ja siitä sitten pääsin Jyväskylän yliopistoon ja siellä mä sitten opiskelin ja oikeastaan maisterivaiheen opiskelin Helsingin yliopistossa. Et mulla on tämmöinen ehkä vähän poikkeava opintotausta verrattuna muihin, koska mulla on nyt Jyväskylän yliopistosta kokemusta ja Helsingin yliopistosta. Joo, ja sehän on tosi hyvä, että pystyy vertailemaan sitten, että mitä se koulutus on eri kaupungeissa. Ehdottomasti Ja- iso ja- vahvuus. Joo, ehdottomasti. Miltä tuntui lähteä yliopistoon Jyväskylään sitten nuorena? Mä oikeastaan halusin nähdä vähän muita kaupunkeja. Mä olin asunut Espoossa ja halusin nimenomaan päästä ehkä vähän muualle Suomea. Ja sitten mä kävin myös vaihdossa siinä välissä ja sitten oli hyvä palata sinne Helsinkiin, koska mä tiesin jollakin tavalla, että mä tuun opettaa kuitenkin siellä Helsingin seudulla jossakin päin. Mutta se oli jotenkin mulle semmoinen tosi luonteva vaihtoehto. Lähditkö sä ihan opettajan koulutuksesta vaihtoon? Lähdin joo Eli yliopistossa. opiskelit sitten jossain toisaalla vielä? Kyllä, joo. Mä lähdin Walesiin ja mä Oi. opiskelin siellä sitten vähän englannin kursseja ja myös sitten heidän näitä kasvatustieteen opintoja, jotka muuten poikkesi aika lailla kyllä meidän Haluatko Suomen. kertoa pari sanaa, että minkälaisia havaintoja sä teit tästä eroavuudesta sieltä Walesista? Joo, eli meillähän on kuitenkin tutkimusperustainen ja se tieteellisyys painottuu meillä täällä Suomessa. Et sen huomasi heti, kun meni sitten sinne muualle, niin heillä oli vähän erityyppinen se opintopolku ja heillä on vähän lyhyempi se koulutus. Ja se vastaa ikään kuin, jos mietitään vaikka sosionomin koulutusta, niin se vastaa enemmänkin sitä. Joo. Mutta antoisa kokemus varmasti sopii no hyvin sekin, tähän. kyllä. Joo. Eli sitten sä tulit Jyväskylästä Helsinkiin, et maitojunalla vaan, muuten vaan Omasta takaisin. halusta, kyllä. Joo. Ja sait täältä sitten maisterivaiheen opinnot. Ja koska sä oot valmistunut? No mä just mietin, että milloin mä valmistuin, mutta se oli 2021. Ja mä olin juuri tätä ikäluokkaa, joka sitten joutui ikään kuin koronapandemian aikana sitten myös etäopiskeluun. Ja mähän tein oikeastaan kokonaan mun gradunkin etänä. Että mä en nähnyt mun graduohjaajaa ollenkaan
Mutta toisaalta se opetti ainakin sitä itsenäistä työskentelyä sitten tosi paljon ja siinä ainakin testattiin se sisäinen motivaatio. Mä oon ehkä siitä poikkeava, että mä oon aina tykännyt tehdä myös näitä kaditutkielmaa ja gradua, että mulle se ei ollut ongelma. Että mulla oli enemmänkin ehkä ongelma, että miten mä ehdin tässä 5-6 vuodessa opiskelemaan kaiken, mitä mä haluan. Niin, sullahan on itse asiassa muitakin pätevyyksiä. Joo. Kerropas, että mitä sä oot opiskellut. Joo, mulla on myös terveystiedon aineenopettajan pätevyys ja mä oon myös vuoden ollut varhaiskasvatustiedettä lukemassa siellä Jyväskylän yliopistossa ennen kuin mä pääsin sitten OKL:ään, eli sinne opettajan koulutuslaitokseen. Niin, ja siis luokanopettajaksi olet valmistunut Kyllä, myös. joo. Joo. Kuulostaa hyvältä kompolta ja varmaan ihan tarpeen tämän päivän koulussa sekin. On ehdottomasti, ja jos miettii, että haluan myös olla siellä alkuopetuksen puolella, kokeilla siipiäni siellä, niin mä näen, että siitä varhaiskasvatusvuodesta on myös paljon hyötyä siellä. Joo, kyllä. Mistä sä oot tehnyt sun gradun? Mikä aihe? Mähän tein positiivisesta pedagogiikasta ja mua on kiinnostanut semmoinen oppia minäkuva, niin mähän halusin tähän vähän haasteellisemman oppiaineen, mikä ehkä tuottaa näitä itsetunnon tuskia oppilaille, niin mulla oli se matematiikka siinä myös aspektina. Ja mitähän tuloksia sieltä tuli? No siellä tuli semmoisia tuloksia, että he opettajat, kenellä on tämä positiivinen pedagogiikka osana sitä opetusta, niin he oppilaat oikeasti kokivat myös olevansa siellä luokissa kykeneviä ja he kokivat, että heillä on tosi turvallinen ympäristö ja semmoinen lämmin ja kannustettiin juuri siihen kasvun asenteeseen, mikä on mun mielestä niin kuin todella tärkeä tänä päivänä. Eli se, että me ajatellaan, että on enemmän mahdollisuuksia Kyllä, kuin niitä esteitä. Joo. Meidän pitäisi saada se jokaisen oppilaan ajatuksiin myös, että jokainen itse uskoo itseensä ja omiin mahdollisuuksiin ja potentiaaliinsa. On. Ja jokaisella oppilaalla on ne omat vahvuudet ja ihan meillä kaikilla. Kyllä. Niin ne on tärkeää tulla niin kuin tietoisella tasolla, että sä ymmärrät, mitkä ne on. Kyllä. Tärkeä aihe opinnäytteissä. On. Ja se antoi varmasti sulle myös potkua siihen tulevaan opettajuuteen. Näit vähän ehtä, että minkälaisilla metodeilla kannattaa opettaa ja miten kannattaa toimia sen ryhmän kanssa. Joo, ehdottomasti. Ja totta kai alkuun paljon yliopistossa sanottiin, että muistakaa sitten olla alkuun vähän liian tiukkoja. Ja ehkä myös siinä puheessa tuli siellä työpaikallakin, että odotappa vaan, että kohta voi sitten tullakin erinäisiä haasteita, mikä on ihan luonnollista. Ehkä me päästäänkin tänään keskustelemaan tästä. Mutta mun mielestä on hirveän tärkeää, että se into siellä on ja näkee ne hyvät puolet ja hyvät vahvuudet siellä oppilaissa. Kyllä. Ja myös opettajan täytyy luottaa itseensä ja omaan potentiaaliinsa ja mahdollisuuksiin. Eli totta kai pitää meidänkin ajatella, että hyvä tästä tulee ja siivet kantaa sitten, kun menee siihen työhön. Niin ehdottomasti, että mä oon huomannut, että tämä on ollut myös matka itseensä, kun sä toimit opettajana. Että se on hirveästi myös sitä kasvua, miten sä itse kasvat opettajana. Ei pelkästään, että sä kasvatat oppilaita. Kyllä, juuri näin. Mennään niihin sun opintoihin. Nyt kun sulla on 2 yliopistosta vähän kokemusta, niin pystyt vähän vertailemaan. Oltiinko samalla asialla molemmissa yliopistossa vai oliko siinä painotuseroja jollain tavalla? Että miten sä koet? Joo, kyllä mä koen, että Helsingin yliopistossa painottu enemmän ehkä se tieteellisyys ja tutkimusperustaisuus. Eli Jyväskylän yliopistossa totta kai siellä on todella pitkät juuret, että siellä on meidän ensimmäinen opettajankouluseminaari perustettu, mutta mä näen sen, että siinä oli pieniä eroavaisuuksia. Enemmän oli ehkä ryhmätöitä Jyväskylän yliopistossa ja aika paljon oli myös sitä, että yhdistettiin esimerkiksi eri oppiaineita. Ja silloinhan oli tullut tämä uusi opetussuunnitelma voimaan, niin sen oikein näki, miten sitä oltiin yritetty myös tuoda sinne yliopistoon tätä uutta opetussuunnitelmaa. Eli hyvin oli paljon monialaisia kokonaisuuksia ja yhdisteltiin eri oppiaineita ja aika paljon me keskusteltiin ja oli ryhmätöitä, että ehkä Helsingin yliopistossa oli sit enemmän ehkä näitä itsenäistä työskentelyä. Joo, ja sulla tietysti se korona-aika sitten osui vielä juuri siihen. Näin. Niin, kyllä. Minkälaista tutkimusta Helsingin yliopistossa tuotiin sitten julki siellä opettajan koulutuksessa?
No siellähän oli ihan kansainvälisiä artikkeleita, mitä me päästiin lukemaan ja oli vertaisarvioituja ja kyllä niin kuin huomasi sen, että ne oli tarkoin valittu myös, että ne aina koski sitä kurssia. Ja mä muistan, kun ehkä joskus ajatteli, että tämä tiedemaailma ei niinkään kiinnosta, mutta sitten sä huomasit sen, kun sä pääset siihen yliopistomaailmaan, niin sieltä voi löytyä älyttömän mielenkiintoisia tutkimustuloksia myös. Ja miten jotkut opettajat osaa tuoda ne esiin oppilaille, ne tutkimustulokset. Ja oikeasti sä huomaat, että hei, näitä asioitahan oikeasti meillä on käytännössä siellä opettajamaailmassa. Niin Kyllä. Sehän on taito tuoda ne esille kiinnostavalla tavalla. erittäin Niin. tärkeä taito, että saa motivoitua oppilaita. Joo, kyllä. No mutta hyvät havainnot, että meillä on myös eroavaisuuksia. Että tämä tietysti kaikille, jotka pohtii niitä omia jatko-opintoja ja mikä se yliopistovalinta on ja mikä se oikea pääainekin on, niin meillä on siis yliopistossa eroavaisuuksia selvästi. Kyllä. Joo, ja toki itse olen käynyt kandivaiheen Jyväskylän yliopistossa ja maisterivaiheen Helsingissä. Eli toki myös täytyy muistaa tässä, että kandivaiheen opinnot on käytännönläheisemmin ja aika paljon useammin, koska mehän käydään siellä musiikin pedagogiikkaa, kuvataiteen, ihan kaikkia näitä oppiaineita, mitä opetetaan alakoulussa. Kyllä. Niin täytyy muistaa, että maisteriohjelmassa sitten ehkä vähän syvennetään sitä opittua. Siellähän on ihan syventävät opinnotkin Juuri nimeltään. Niin. Juuri näin. Joo, kyllä. No sitten Julia valmistui maisteriksi ja siivet kantaa ja lähdettiin kentälle töihin. Miten sä lähdit haarukoimaan, että missä sä haluat olla töissä? Minkälainen opetusmuoto tai mikä koulu tai mikä luokka-aste? Miten sä lähdit valikoimaan sitä? No mulle on tosi tärkeää, että työyhteisössä opettajat voivat hyvin ja siellä on erilaisia persoonia ja eri-ikäisiä ihmisiä. Niin mä lähdin ihan sen pohjalta miettimään, että missä mä aidosti viihtyisin. Ja totta kai sun vähän pitää ajatella myös sitä, että mihin sä tulet tulevaisuudessa ehkä asettumaan. Ja mulla oli yksi tuttu, ketä työskenteli sitten tässä koulussa, missä olen tällä hetkellä. Ja hän sitten suositteli mua sinne ja sitten siellä samaisessa koulussa olen ja nyt aloitin virassa tässä kuussa. Onnea. Kiitos. Eli aika nopeasti asiat vaan oikeastaan silloin tapahtui ja oikeastaan mä tiesin vähän sitä aluetta, tiesin koulua, eli senkin takia oli helppo valinta. Tiesitkö sä, että minkä ikäisten oppilaiden kanssa sä haluat työskennellä? Mä olin aika avarakatseinen alussa siinä, että mä sanoin, että mulle oikeastaan käy ihan 1-6 luokkaan. Ja mikä mahtavintahan oli, että kun pääsee yhtenäiskouluun, niin sä pystyt opettaa sit myös yläkoulun puolella. Ja kun itseltä löytyi tämä pätevyys, niin se oli mahtavaa, kun pääsin opettaa myös sitten yläkoulun puolella. Se on iso rikkaus kyllä, että jos on näitä aineenopettajan pätevyyksiä, niin kannattaa ehdottomasti rohkeasti lähteä heti alussa kokeilemaan niitä siipiä sinne. Rohkaisitko sä hakemaan sitä aineenopettajan pätevyyttä luokanopettajuuden rinnalla? Kyllä, ehdottomasti. Ja etenkin kun ollaan siellä opiskelijana ja sä opiskelet, niin siinä on semmoinen oma kuitenkin kuplansa. Ja silloin siinä vaiheessa nyt jo huomaa, kun menee työelämään, niin sieltä on ehkä vaikeampi hypätä takaisin sinne opintoihin. Että kyllä mä suosittelisin, että silloin kun sä oot opiskelemassa, niin opiskele niin paljon vaan kuin silloin sulla on voimavaroja ja kykenet opiskelemaan. Joo, kyllä. Tehokas ja tiivis opintorupeama varmaan silloin. Melkein jopa mieluummin näin, joo. Ja sitten kaikkinen siihen niin kuin samaan. Toki elämäntilanteesta riippuen. Kyllä. Ja onhan sillä merkitystä sitten siinä työn kuvassa todella, millaiseksi sen saa tehtyä. Että kuinka paljon sulla nyt esimerkiksi on siellä yläkoulun puolella. Tai saatko opettaa sitä terveystietoa, mihin sulla on se pätevyys. Joo, ja kaikessa on hirveän tärkeää semmoinen avoin keskustelu, että jos on jotakin toiveita, niin senkin on oivaltanut, että ne täytyy tuoda esiin. Eli kukaan ei voi olla ajatusten lukija, ja toiveita täytyy kyllä niin kuin vahvasti vaan lähteä kertomaan sinne kollegoille ja myös sinne esimiehille. Kyllä. Muistatko vielä, kun hait sitä ensimmäistä työpaikkaa tästä suositellusta koulusta, niin miltä se tuntui sitten? Kyllä se tuntuu, että nyt ollaan niinku aikuisia. Tuntuu, että opiskeluajat, sä elät semmoista nuorta aikuisuuden vaihetta. Eli sä oot vähän niin kuin semmoisessa välitilassa. Niin kyllä mä oon huomannut, että
opettajan työssä joutuu ottaa todella paljon vastuuta, niin kyllä se kasvattaa sua myös ihmisenä. Kyllä. Oliko tiukkoja kysymyksiä haastattelussa? No ainahan siellä on Mm. ja pitääkin olla, mutta mä koen, että oli hirveän luontevaa jutella ja mua on aina kiinnostanut kasvatusala, opetusala, ihmismieli, ihan niin kuin kaikki, mikä liittyy meidän alaan, niin jotenkin oli hirveän mun mielestä ihanaa silloinkin. Totta kai siinä on sellainen jännitys, että kun sun tulevaisuudesta on kyse. Mm. Mutta kyllä mä koin vähän samalla tavalla kuin me jutellaan tässä. Mm. Että se oli jotenkin hirveän luontevaa kuitenkin. Joo, kyllä. Mm. No sitten sinä sait työpaikan ja aloitit työt ja muistatko vielä ensimmäisen päivän, kun menit tähän kouluun töihin? Joo, kyllä mä muistan, että jännitti tosi paljon, mutta siinä vaiheessa, kun mä menin ulos vastaan oppilaita, niin kaikki jännitys oikeastaan katosi. Mm-hmm. Et siinä vaiheessa, kun mä näin ne oppilaat, niin se aitous ja se, miten he on jotenkin niin siinä hetkessä, niin sä meet vähän itsekin siihen hetkeen. Mm. Ja siitä oikeastaan totta kai kaikki opettajana työskentelevät tietää, että siinä on tosi paljon asioita alkuun totta kai ja puhutaan myös siitä, että ensimmäinen vuosi voi olla vähän raskaampi, mutta mun mielestä siinäkin on se tärkeää, että niinku just tää, että luotat itseesi, sun ei tarvitse olla minkään muunlainen opettaja kuin sä juuri itse olet, eli just semmoinen turha vertailu pois. Eli keskityt siihen, että mä rakennan omaa opettajuuttani ja mä saan olla erilainen opettaja. Et se oli hirveän tärkeä oivallus heti alusta asti. Kyllä, niin sun ei tarvitse kopioida tai matkia Juuri ketään, että sinä olet Julia ja just näin. Julian opettajuus on tämän näköistä. Just näin. Ja yleensähän siitä luokastakin tulee opettajan näköinen. Että se on aika hauska, kun ne oppilaathan alkaa toistaa myös tiettyjä asioita, mitä sinä vaikka sanot. Niin niistä alkaa vähän muovautua myös. Nehän peilaa sinua koko ajan siellä. Ehdottomasti. No sitten lukuvuosi alkoi ja sinä tutustuit oppilaisiin ja mietit, että millä eväillä täällä nyt ollaan. Oliko sulla varma olo silloin jo, että upeat oppilaat ja tästä tulee hyvä vuosi? Ehdottomasti oppilaista oli kyllä semmoinen olo, että he on upea porukka. Ja totta kai valehtelisin, jos sanoisin, että 100% itse varmaan olen ollut koko opettajapolkuni ajan. Ja ehkä niin kuin se on normaaliakin, että välillä pitää vähän mennä itseensä ja miettiä, että olenko tehnyt kaiken oikein. Ja ne kuuluu tähän ehkä myös tähän kasvutarinaan, mikä ehkä itselläkin on ollut. Että kyllä mä koen, että mä epäilin paljon enemmän silloin alussa ja voin kuvitella, mitä se on sitten, kun mulla on vaikka 10 vuotta takana. Miten paljon sitten enemmän mä luotan itseeni. Mutta kyllä siinä matkan varrella on paljon pitänyt juuri tehdä sitä työtä itsensä kanssa. Ja nyt on vähän niin kuin kohdannut kaikki myös omat heikkoudet. Että siinähän ollaan opettajana aika lailla. Sinun täytyy olla tosi aito. Ja mitä tahansa sä yrität peitellä itsessäsi, niin kyllähän oppilaat, nehän niin kuin ikään kuin näkee. Tuntosarvet pystyssä ollaan koko ajan. Ne on niin. Paras vaan olla oma itsesi ihan vinkkinä kaikille, ketkä aloittaa uraansa. Niin ole oma itsesi ja luota siihen omaan juttuusi. No siinä alussa sä sitten pystyit vähän peilaamaan, että mitä opettajan koulutuksessa tuotiin esille ja painotettiin ja mitä se arjen työ on. Mitä ajatuksia sulle tuli? Onko sulle annettu sellaisia työkaluja, että sä pärjäät sitten luokanopettajana? Kyllä semmoinen tietynlainen pedagoginen ajatteluhan on tullut yliopistosta, että kyllä mä niinku sen huomaan. Ja on paljon esimerkiksi metodeja, mitä me ollaan harjoiteltu yliopistossa. Niitä mä oon pystynyt käyttämään siellä, teorioita, mutta kyllä mä sanon, että toki semmoiset käytännönläheiset tilanteet, niin niihin ei ole ehkä niin paljon saanut yliopistosta sitten ehkä sitä tukea, mitä olisi tarvinnut. Et jos mä voisin kehittää jollakin tavalla opettajan koulutusta, niin kyllä mä haluaisin sinne etenkin maisterivuonna enemmän sitä, että lähdettäisiin integroitumaan jo sinne työelämään. Siellä olisi ihan käytännön kursseja siitä, että mitä siellä luokkahuoneessa tapahtuu, mitä tapahtuu lukuvuoden alussa. Ja moni asia sä opit ne käytännön kautta. Niin ikään kuin sellainen vuosikello, että miten se koulun lukuvuosi kulkee ja minkälaisia asioita, koska tehdään pedagogisia asiakirjoja ja koska on vanhempien keskustelut ja mitä kaikkea siihen kuuluukaan. Siinä on tosi paljon uutta, että joku kerran kertoi hienon vertaiskuvan, että jos esimerkiksi jossain ammatissa vaikka lentäjät lähtee ensin harjoittelemaan kotimaan lentoja, niin me lähdetään heti sinne kaukomaihin. Eli se on heti.
Mutta Kyllä, toisaalta se on hyvä myös semmoinen opetus, että tämähän heti lähtee. Sehän lukuvuosi alkaa heti, oppilaat tulee sinne. kyllä. Et siitä lähdetään rakentamaan, mutta tähänhän pitäisi muistaa se, että kaiken ei tarvitse olla Mm. valmiina. Ja pitää muistaa myös se, että oppilaathan ei tiedä, minkälainen opettaja se Julia on tai mitkä on Niinpä, Julian toimintatavat. Ne näkyy sitten päivä kerrallaan siinä. just Sulle tulee näin. ammatillista kasvua siinä lukuvuoden aikana ja Kyllä. vähitellen te opitte, että miten teidän luokka toimii ja miten oppilaat toimii ja miten opettaja toimii. Ja se oppilaan tuntemushan on siinä ihan kaikista tärkein asia. Eli Kyllä, että sä tiedät oikeasti sun oppilaat. Ja toisaalta myös niin kun heidän pitää tuntea myös sut. kyllä. Että se kulkee molempiin suuntiin. Niin. Itse ajattelen, että me aloitellaan sitä ihmisyydestä, eli ei Mm. ajatella, että opettaja on ylempänä kuin oppilaat, vaikka on tietysti Ei käytännössä missään näin se nimessä. pitää olla, mutta me ollaan ihmisiä toisillemme ja me kohdellaan toisiamme yhdenvertaisesti. Et siitähän se pitää lähteä, se On. toiminta. Ja sen huomaa erityisesti, kun kohtaa koulussa nuoria ja teinejä, niin siellä ehkä huomaa etenkin heillä, että kun heidät kohtaa niin kuin ihminen puhuu ihmiselle ja niin kyllä semmoinen huokuu ja että sä kunnioitat jokaista. Kyllä. Ja nimenomaan ehkä sekin, minkä mä oon sulta oppinut, että kaikki ihmiset pitäisi nähdä niin kuin niiden vahvuuksien kautta. Että mikä tahansa siellä on oppilaan taustalla, niin hän on paljon enemmän kuin se, mitä siinä paperilla lukee. Juuri näin. Tai mitä hänellä Mm. on. Lapsetkaan ei voi aina valita kaikkea, mitä elämästä tulee eteen. Mm. Mutta niin me voidaan vaikuttaa siihen ja valita se suhtautumistapa heihin. Juuri näin. Asenne ratkaisee aika se pitkälle. ratkaisee. Kyllä. No monesti sitten opettaja-opiskelijat pohtii, että kun se uusi lukuvuosi alkaa, niin pitäisi olla aika paljon kaikenlaista materiaalia ja välineistöä ja konkretiaa, että millä me sitten toimitaan siellä koulussa. Ei pelkät vihot ja kirjat riitä, vaan pitäisi olla monenlaista materiaalia. Mites oliko sulla paineita tästä heti ensimmäisenä syksynä, että mistä ne sun materiaalit tulee? No kyllä siinä ystävää opettajakollegoiden kanssa jo heinäkuussa lähdettiin miettimään ekana vuonna, että mitä me oikein tehdään siellä ensimmäisinä päivinä. Ja täytyy kyllä myöntää, että olin siellä silloin aika ajoissa myös, mutta tämäkin on ehkä semmoinen asia, mistä mä halusin myös puhua, koska mun mielestä jokaiselle pitäisi antaa ikään kuin semmoinen työrauha siihen, että sä saat toteuttaa sitä opettajuutta ja opettamista omalla tavallasi. Eli jos jollekin oikeasti se tuo sitä mielenrauhaa, että hän menee aiemmin valmistelemaan, niin mun mielestä jokaiselle pitää suoda se. Ja meillähän on myös erilainen kantokyky, erilainen, mitä me pystytään ottamaan vastaan, kuinka paljon me pystytään tehdä töitä. Että kyllä mä aika paljon valmistelin alussa, niin kuin ekoina vuosina. Ehkä nyt vähän jo vähemmän, koska mä tiesin, että se luokkahuone ei tarvitse olla niin kuin kuvalehdestä jo valmis luokkahuone kaikki ne sisustuksineen. Et se rakentuu myös niin kuin oppilaiden kanssa, että hehän myös voi tehdä sinne asioita. Ja me voidaan yhdessä miettiä, että mitä me laitetaan tänne. Tämä on just myös sitä oppilaslähtöisyyttä. Kyllä. Ja me ollaan ihmisinä erilaisia, että tämä. joku ammattilainen haluaa laittaa valmiiksi, sisustaa ikään kuin ja tehdä sitä järjestystä sinne omaan luokkaan, että kaikki on valmiina, kun oppilaat saapuu. Joo. Mutta sitten toiselle sopii paremmin, että hei, me luodaan yhdessä tämä meidän tila ja ympäristö. Ja se saa tulla vähitellen sieltä ja molemmat on ihan yhtä oikeita, ehdottomasti. Juuri tämä. Et paljon ehkä tulee sitä kokeneemmilta opettajilta, että ei kannata tulla vielä näin aikaisin, että lomaille vaan. Mutta mun mielestä niin pitäisi antaa myös se, että jokainen saa itse päättää sen, että milloin sinne tulee. Ja toki niin kuin neuvoja voi antaa, mutta siinä kannattaa aina muistaa myös sen, että me ollaan tosiaan erilaisia. Saitko sä sitten päättää, että sä laitat sen omaan tahtiin, sen luokan? Kyllä mä oon aina itse saanut kyllä päättää, että tässä on ihanaa tässä työssä just se vapaus. Joo. Että sä saat aika paljon itse vaikuttaa. Ja mä kyllä tykkään, että se on tietyllä tavalla sisustettu, mutta sitten jos se luokka on myös liian räikeä ja värikäs, niin monille oppilaille sehän saattaa olla myös häiritsevää. Että siellähän pitää olla myös semmoinen tietynlainen harmonia. Juuri näin. Ja sitten siellä pysyy järjestys myös, että sä kuitenkin laitat, että missä on mitäkin. Että kyllä mä koen, että se on niinku osa sitä, mutta ei liikaa paineita siihen, että kaikki pitäisi olla valmista, kun oppilaat tulee. Kyllä, ja toi oli tärkeä pointti jo ihan meidän aistien kannalta, koska me ollaan erilaisia. Että osalle oppilaista ja varmasti aikuisistakin, niin semmoinen värikylläisyys ja että joka paikassa on jotain seinillä esimerkiksi, niin
se voi olla liikaa. Just se. Että pitäisi olla semmoinen rauhallisempi nurkkaus tai joku seinä, missä sitten ei ole niin paljon kaikkea, niin se on helpompi olla sitten myös siinä päin luokkaa. Kyllä, Niin, ja se lähtee siitä oppilaan tuntemuksen kyllä, kautta. juuri näin. Tässäkin pitää olla se armollinen itsellensä, että kyllä tämä vuosien aikana sä ehdit kokeilla vaikka mitä, ja kaikkea ei tarvitse sinä vuonna ottaa Kyllä. haltuun. Juuri näin. No sitten toinen, mikä pohdituttaa usein opettaja-opiskelijoita, on ne tukea tarvitsevat oppilaat ja onko niihin saatu riittävästi työkaluja sieltä opiskeluaikoina ja kuinka paljon niitä sitten siellä omassa luokassa on ja millaisia tuen tarpeita. Mites Julian ajatuksissa oli, kun näit oppilaita, että minkälaisia tuen tarpeita ja miten pystyt vastaamaan niihin? Joo, se on ehkä aika surullista, että OKL:ään ei kuulu pakollisena erityispedagogiikan opintoja, mihin kyllä ehdottomasti pitäisi tulla muutos. Mulla on ehkä ollut se vahvuutena, että muahan on kiinnostanut aina niin kuin erilaiset esimerkiksi nepsy-taustaiset lapset ja mulla on paljon niin kuin siinä semmoista ehkä omaa harrastuneisuutta, että mä tykkään vapaa-ajalla myös lukea näistä paljon. Mutta kyllä mä sanon, että kyllä jos mä en olisi itse ehkä opiskellut erityispedagogiikkaa sivuaineena ja juuri silloin, kun Työväen Akatemiallakin me opiskeltiin sinun opeissasi, niin kyllä mä sanoisin, että sitä olisi ollut kyllä niin kuin aika puhtaalta sivulta pitänyt lähteä miettimään. Joo. Ja totta kai tämäkin pitää muistaa, että mitä tahansa sillä lapsella onkaan, se on silti oma persoonansa. Että mitään ei voi lukea niin, että näin toimit tämän kaltaisen oppilaan kanssa. Sehän olisi kauhean helppoa, jos meillä olisi yksi sapluuna, että kun on olisi. lukivaikeus, niin toimin näin, kun on käyttäytymisen haasteita, toimin näin. Just näin. Mutta valitettavasti meillä ei ole sitä, eikä ehkä hyväkin, että meillä on sit sitä kirjoa ja niitä tukitoimia vaikka minkälaisia, että valitaan sopivat. Kyllä, ja vaikka miten paljon jossakin sanotaan, että tämä toimii tällä porukalla tai tällä oppilaalla, niin ei se välttämättä se sama toimintatapa toimi toiselle. Että nämä pitää myös kokemuksen kautta oivaltaa. Kyllä. Mutta pärjäsitkö sitten tuen oppilaiden kanssa, kun aloitit sen työn? Joo, mä ehkä koen, että tässä on myös persoonakysymys, että mä oon ollut aina aika semmoinen aistiva ja se on ehkä omassa persoonassa, että se on ehkä iso vahvuus mulla, että mä huomaan aika herkästi oppilaiden tarpeet, niin se herkkyys itsessä on oikeastaan jopa ollut vahvuus, kun mä oon työskennellyt näiden tukea tarvitsevien oppilaiden kanssa. Niin, sehän oli ohjaajan työssä aikaisemmin jo, niin varmasti sielläkin jotain ajatuksia herätti. Siellä kyllä, ja on onneksi myös sijaistanut ennen kuin lähti työelämään useissa kouluissa, niin siellä on myös nähnyt jonkin verran, että ei onneksi ihan heitetty niin kuin, ilman mitään tietoa. Joo, kyllä. No sitten, miten aikuiset otti sut vastaan uudessa koulussa nuorena opettajana? Minkälainen ilmapiiri, mitä sä koit siinä? Joo, tämä onkin hyvä kysymys ja tätä usein ollaan mietitty myös ja vaihdellaan ajatuksia, kun on moni ystävä aloittanut samaan aikaan. Ja miten siellä työyhteisössä otetaan vastaan, niin kyllä pääosin omat kokemukset on myönteisiä, että otettiin ilolla vastaan ja paljon tuli myös niitä kehuja silloin alussa, että tuli just kommenttia työkollegoilta, että aivan mahtavasti menee ja ihan loistavasti menee. Ja välillä tuntuu, että ei tässä nyt ehkä loistavasti mennyt aina, mutta sitten se jotenkin se semmoinen ilmapiiri ja tsemppi ja kannustaminen, niin se on äärettömän tärkeää, että aina kaikkien pitäisi muistaa, että kun tulee uusi opettaja, etenkin vastavalmistunut, niin siinä on oikeasti se oma ammatti-identiteetti vielä aika hakoteillä ja sä vasta rakennat sitä, kuka sä oot, millainen sä oot. Ja sä tarvit sitä vahvistusta siihen, että sä pystyt. Totta kai se pitää itse rakentaa myös, että se ei voi olla vaan tämän ulkoisen kehujen niin kuin varassa. Mutta kyllä mä koen, että niin kuin mä sain semmoisen tosi hyvän vastaanoton ja mulle tultiinkin sanomaan välillä, että oot sä vasta valmistunut, että ei susta näy. Ja sit mä monille saatoin tokasta vähän huumorilla, että mä oon hyvä näyttelemään myös. Että opettajan vahvuuksiin kuuluu myös hyvät näyttelijän lahjat, mutta ehkä se on semmoinen tietty ulosanti, mikä mussa on. Ja ehkä mä koen, että sekin on vahvuus, että mussa ehkä näkyy se rauha, vaikka mun sisällä ei ole. Niin sit mä viestitän oppilaalle sitä, että opettajalla on kuitenkin kaikki hanskassa. Kyllä.
ja semmoinen rohkeus kuitenkin sitten kysyä niitä asioita, kun kaikki on uutta. Kukaan ei voi tietää, mitkä on koulun käytänteet tai näin, niin pitää uskaltaa sanoa ja pallotella vähän sitä asiaa kollegoiden kanssa. Tämä on ehkä semmoinen niin kuin kehityskohde, mikä itse olisi pitänyt tehdä jo alusta alkaen, että itse ehkä koki välillä sen kysymisen, että mun ehkä pitäisi jo tietää tämä. Mä ehkä itse aiheutin itselleni paineita enemmän. Että mä vaadin itseltäni, että en minä voi tätä kysyä, että tämä pitäisi jo tietää. Mutta oikeasti ei kukaan voi tietää kaikkea alussa. Jos sä teet ensimmäisen kerran asiakirjoja, ensimmäisen kerran pidät vanhempainillan, mistä sä voisit tietää, miten ne käytännössä menee? Ja se ei ole millään tavalla heikkouden merkki, että sä ikään kuin paljastat siinä, että sä et tiedä. Juuri näin. Se on ihan luonnollista, että eikö voi tietää kukaan kaikkea. No ei todellakaan. Kehitetään pikkuhiljaa. Niinpä. Growth mindset käyttöön sitten siinäkin. No siinäkin on. Ja ei voi esimiehetkään olla ajatusten lukijoita. No ei Eli voi. kyllä heillekin pitää avoimesti sit sanoa, jos on jotakin haasteita. Apua kyllä saa, kun sitä kysyy. Eli aina kannattaa se suu avata. Eikä kannata yksin jäädä miettimään, koska isossakin koulussa voi olla monta opettajaa, jotka oikeasti kamppailee samojen asioiden äärellä. Vaikka ne saattaa näyttää siltä niin kuin ulospäin, että kaikilla on kaikki hommat ihan hallussa, niin kaikilla on välillä vaikeita päiviä. Kyllä. Onko teillä sellainen koulu, että te yksin paljon opetatte vai onko teillä yhteisopettajuutta tai ohjaajan kanssa työskentelyä? Meillä on tosi paljon yhteisopettajuutta ja mä näen ehkä, että tämä on semmoinen suunta, mihin me ollaan menossa koko ajan yhä vahvemmin, että kukaan opettaja ei voi ehkä tänä päivänä ihan täysin yksin työskennellä. Että ainakin meidän koulussa on se tosi vahvaa, että työskennellään yhdessä, että meilläkin on semmoinen tiimi, että meitä on 3 opettajaa ja me yhdessä suunnitellaan. Ja tämä oli hirveän iso juttu kanssa mulle ensimmäisinä vuosina. Kun mä aloitin, niin meillehän nimettiin uusille opettajille mentori. Eli mä sain ihan sitä jatkuvaa mentorointiapua. Niin mun mielestä tämä pitäisi niinku jalkauttaa ihan kaikkiin kouluihin. Kyllä. Vastasiko yliopistokoulutuksessa tähän, että te opetattekin yhdessä ja suunnittelette yhdessä? Harjoitteliko te sitä? Ainakin mä näin tämän aika vahvana Jyväskylässä. Eli siellä painotettiin opettajaharjoittelussa esimerkiksi sitä, että mehän oltiin yhdessä työparin kanssa. Siellä sä pääsit jo harjoittelemaan sitä, miten sä toimit jonkun kanssa. Ja kyllä mä sanoin, että yhteisopettajuudessa se joustavuus on tärkeää. Eli siinä ei voi jyrätä pelkästään niitä, että mitä minä haluan. Sun pitää totta kai keskustella, mitkä on toisen vahvuudet, mitä me lähdetään rakentamaan. Jos sä oot viime vuonna tehnyt toisen opettajakollegan kanssa, sun pitää ikään kuin uudelleen rakentaa se yhteisopettajuus sen toisen opettajan kanssa. Kyllä, siitä tulee aina oman näköistä joka vuosi. Juuri näin. Kyllä. Miten sut otettiin vastaan siihen teidän yhteisopettajuustiimiin, kun sä olit nuori opettaja ja vasta valmistunut, joka vasta harjoitteli sitten omaa työtään, niin otettiinko sut tasavertaisena ja saitko antaa kehitysideoita kenties siihen? No kyllä oli aina semmoinen ilmapiiri, että sai kyllä sanoa oman sanottavansa. Ja kyllä pidettiin ihan tasavertaisena, että se voi olla, että itse taas epäili enemmän itseään siinä, että näki muut semmosena, että vau, hänellä on tämän verran työkokemusta jo nyt, että hän tietää jo vaikka mitä. Mutta mun mielestä se oli ihanaa Helsingin yliopistossa, että siellä paljon puhuttiin siitä, että älkää miettikö, kun te menette työelämään, te olette nuoria ja se teidän ikä on esteenä. Että ei se ikä ei ole aina se kaikki kaikessa, vaan sä teet sitä sun persoonalla myös pitkälti. Kyllä. No ihanaa, että sulla on tällaisia kokemuksia sitten kuitenkin. Oliko teillä työyhteisössä muita nuoria opettajia vai koitko sitä niin kuin nuorin kenties? No mä olin kyllä nuorimmasta päästä, vaikkakin osahan saattaa valmistua vielä nuorempana kuin itse. Minkä ikäisenä siis valmistuit? Koska mähän olin kuitenkin pitänyt yhden välivuoden ja mä täytän nytten 29, niin kyllähän silloin mä olin jo reippaasti vanhempi kuin jotkut, jotka aloittaa 24-vuotiaana. Kyllä. Koska välillä sekin mietityttää, että jos on ainoana nuorena siellä, että kaikki muut varmasti tietää ja tulee sellainen fiilis, että onko näitä ihan tyhmiä kysymyksiä, mitä mä esitän siellä työyhteisössä ja näin.
se oli iso vahvuus, kun mä aloitin juuri Mm, vasta valmistuneen mm, kanssa myös, niin mä sanon, että siitä sai kyllä hyvää vertaistukea, että me mm, oltiin ikään kuin molemmat yhtä tietämättömiä tietyissä asioissa. mm. Niin siltä saa kyllä ihan erilaista tukea sitten semmoiselta ihmiseltä. Kyllä. No sitten vielä olisi oppilaiden huoltajat. Mm. Miten sä koet, että huoltajat otti sinut heidän lastensa opettajana vastaan? No kyllä mä koen, että mulla on ehkä semmoinen taito toimia todella erilaistenkin ihmisten kanssa, niin mä näen sen kyllä, että mä löysin siihen aika hyvät keinot. Ja mun mielestä niin kuin opettaja ja huoltaja molemmat tietyllä tavalla asiantuntijoita sille lapselle. Ja mä en ikinä niin kuin halua viestittää niin kuin vanhemmille, että minä tietäisin jollakin tavalla paremmin. Ja minä olen nyt ammattikasvattaja. Ja, ja ehkä enemmänkin se, että te tuotte jotakin sellaista, mitä minä en tiedä, ja minä tuon täältä kouluympäristössä, koulukontekstissa sitten tietoa. Mm. Että oppilaathan saattaa käyttäytyä myös eri ympäristöissä eri ihmisten kanssa eri tavalla. Kyllä. Ja siitähän se hedelmällinen yhteistyö sitten lujittuu. Sä annat sellaisen viestin, että omat huoltajat tuntee lapsensa tietysti parhaiten Ilman ja muuta. kuunnellaan puolin ja toisin ja yhdessä tehdään sitä tärkeää kasvatustyötä ja siinä opetustyötä tietysti myös. Mä oon saanut mun äidiltä todella paljon vinkkejä juuri tähän, ja hän on aina korostanut sitä, että se on kaiken A ja O. Eli sun pitää luoda hyvä suhde sinne kotiin, ja sillä tavalla, kun se koti luottaa suhun, niin se muodostaa ihan erilaisen myös suhteen sun ja oppilaan välille. Kyllä, Et kyllä mä sanon, että siihen pitää kyllä panostaa. kyllä. Oliko sulla vieraskielisiä perheitä siellä, että teillä oli kielimuuria esimerkiksi välissä? Ei ihan hirveästi, mutta Mm. kyllä niitä on tässä 3 vuoden aikana tullut myös. Että kyllä mä koen, että ehkä enenevissä määrin yliopistossa myös pitää ottaa tätä kielitietoisuutta ja sitä kielirikasteista opetusta ja miten tukea niitä. Ja kyllä mä koen, että niin kun siinä on myös ollut juuri se, että on itse aika paljon pitänyt opiskella. Kyllä. Että miten sitten vastaa näihin. Kyllä. Ja toisaalta se kulttuuri sanelee tiettyjä asioita, voi olla erilaisia kasvatuskäytänteitä ja muuta. Että jos ei me päästä yhdessä keskustelemaan ja vähän pallottelemaan sitä asiaa, niin meiltä voi jäädä jotain olennaista ymmärtämättä, että miten siellä perheessä esimerkiksi toimitaan tai miten sitä lasta kasvatetaan silloin, kun meillä ei ole ihan perinteiset suomalaiset olosuhteet siinä ollut. Siellähän voi olla. Kyllä. Ollaan voitu asua maailman toisella äärellä Juuri tai sodan näin. keskellä tai ihan erilaisissa olosuhteissa. Joo. Ja se vaikuttaa kuitenkin. Sä näet käytännössä siinä sun työssä, että se vaikuttaa jollain tavalla siihen lapseen. Joo, aina pitää ottaa mukaan se, mistä hän on tullut ja mistä asunut ehdottomasti. Ja ei ehkä myöskään asettaa niin kovia vaatimuksia, mutta tästähän aina myös puhutaan, että pitää myös vaatia. Mutta pitää Kyllä. ottaa huomioon se, mistä hän on tullut. Kyllä, ehdottomasti. No miten se ensimmäinen lukuvuosi sitten kaiken kaikkiaan meni? Sä pohdiskelit monia asioita varmasti siinä matkan varrella. No kyllä mä koin, että kevätlukukausi meni jo paljon helpommin. Et siinä ehkä syyslukukaudella meni aika paljon energiaa ihan niihin perusasioihin, käytännön asioihin. Et nyt kun puhutaan paljon tästä hankehumpasta ja että tapahtuu paljon ja pitää ottaa materiaaleja haltuun ja koulutuksia ja ideoita tuoda paljon sinne, niin ehkä annettaisiin myös se rauha niille uusille opettajille ottaa haltuun se ihan perustyö, koska se vie jo aika paljon energiaa. Ja totta kai uusilla opettajilla on paljon ideoita ja he tulee niin kuin, heillä on se uusi ikään kuin tutkimustieto ja uusi tieto sieltä yliopistosta, mutta silti mä sanoisin, että se ensin se perustyö haltuun. Että mä oon huomannut esimerkiksi nyt 3. vuotena, mä oon nyt pystynyt vasta paremmin ennakoimaan tiettyjä tilanteita, mihin sä et vaan vasta valmistuneena ja uutena ensimmäisenä vuotena esimerkiksi kykene. Ja sitten kun se työ alkaa mennä enemmän rutiininomaisesti, niin kyllä mä sanoin, että sit sä pystyt keskittämään sen huomion myös muuhun. Kyllä. Että ei haukkaa liian suurta Juuri näin. palaa. Pitäisikö rehtorin, esihenkilön jollain tavalla sitten määritellä sitä työnkuvaa, että siihen ei tulisi paljon ylimääräisiä vastuita tai sitä hankehumppaa tai jotain muuta, että saisi keskittyä siihen perustyöhön? Kyllä mä sanoisin, että niinku rehtorille erityisesti niinku viesti siihen.
että vaikka ne tulee täynnä intoa ja haluaa varmasti tehdä paljon asioita siellä, niin myös ehkä niin kuin sanoa sen, että mä oon kuullut myös niin kuin meidän koulun yhdeltä opettajalta, että sä ehdit kyllä kokeilla. Että näitä ehtii, että ei sun tarvii ensimmäisenä vuotena toteuttaa kaikkia niitä ideoita, mitä sä sait sieltä yliopistosta. Tai mitä sulla on siellä takataskussa. Et siinä on niinku monia vuosia vielä aikaa kokeilla. Kyllä. No miten, sä sanoit alussa, että sulle työhyvinvointi on tosi tärkeää. Miten sä jaksoit itse sen ensimmäisen lukuvuoden opiskelujen jälkeen? No mulle on urheilu myös erittäin tärkeässä roolissa ja ystävät ja perhe, niin se ehkä jopa saattoi ensimmäisenä vuotena unohtua se, että näistä asioista pitää kyllä huolehtia. Et erityisesti se urheilu kyllä kulki siinä rinnalla, että mä koen, että se antoi juuri sen energian mulle siihen työhön, koska opettajan työssähän ihan fyysisestikin, sähän liikut paljon päivän aikana. Sähän saatat seistä siellä ja mäkin opetin liikuntaa vielä vähän enemmän kuin normaalisti. Niin, että nämä kaikki tekijät ottaen huomioon, niin mun olisi ehkä ekoina vuosina vielä enemmän pitänyt muistaa se, että mä näen myös niitä ystäviä. Eli mulle ehkä saattaa sit käydä se, että se työ imasi niin kuin oikein kunnolla mukaansa. Ja kun kaikki kestää vähän enemmän, kaikessa menee vähän pidempään, kun sä teet ensimmäistä kertaa, niin ihan vinkkinä kaikille, että muistakaa ne asiat, mitkä tuo teille niitä voimavaroja. Koska nyt tänä vuonna mä oon yrittänyt ja jo ehkä viime keväänäkin yritin sitä, että nyt mun oikeasti pitää muistaa se mun oma elämä myös. Monet opettajat on sanonut, että sit kun tulee omat lapset, niin sit sä et voi jäädä sinne koululle. Sulla ei ole vaihtoehtoja, sä meet kotiin. Niin nyt ehkä itsellä on semmoinen elämänvaihe, että mun vaan pitää aika tiukasti asettaa myös itselle ne rajat. Kyllä. Se on sitä hyvinvoinnin vaalimista kuitenkin. Saitko sä riittävästi vertaistukea, sait jakaa näitä asioita, mitkä sua mietitytti ensimmäisenä lukuvuonna? Joo, no mulla oli tää nimetty mentori ja sitten meidän koulussa on tosi paljon ihania ihmisiä, kenelle on pystynyt jakamaan näitä ajatuksia. Ja sitten ehkä kun tajus sen, että kyllä mä voin puhua myös mun epävarmuuksista ihan rehtoreillekin. Kyllä. Niin kyllä se aina auttaa, kun sä sanot jonkun asian ääneen. Oman pään sisällä ne saattaa kasvaa paljon isommiksi. Mulla on paljon myös opettajaystäviä, jotka aloitti samaan aikaan tai sitten oli jo opettanut. Niin mä oon paljon heiltäkin saanut. Kyllä, se on tärkeää varmasti, että saadaan sitä puolin ja toisin ja sä saat varmasti eri näkökulmia eri kouluista, koska sulla vanhat opiskelijaystävät oli eri taloissa, eri kunnissa ehkä töissä ja pystytte vähän vertailemaan, että mitä se opettajuus on missäkin ja miten se eroaa ja mikä yhdistää sitä opettajuutta. Joo, ja se avartaa aika paljon, kun ystävät kertoo omia kokemuksiaan koulusta, niin sitä havaitsee usein, että hei, että tämä asiahan on meillä aika hyvin. Mitä ehkä joskus sokaistuu sille, mikä siellä omassa koulussa onkin aika hyvää. Että opettajat ehkä on aika kriittisiä ja me nähdään aika paljon niitä, että mitä pitäisi muuttaa ja kehittää. Mutta kyllä mä sanoin, että se tekee tosi hyvää, kun juttelet välillä muiden opettajien kanssa. Ja nimenomaan heidän kanssa, ketkä ei ole sunkaan samassa koulussa. Kyllä, ehdottomasti. Joo. Oliko sulla muuten erityisopettajaa sun tukena, koska teillä oli kuitenkin tuen oppilaita ja ehkä vieraskielisiäkin siinä? Että koitko, että sä sait myös semmoista kollegiaalista tukea oman talon sisältä? Kyllä mä koen, että sain. Ja tässäkin on juuri tämä, että sun pitää myös itse kyllä kysyä apua, että et siellä saattaa ulkopuolen katsoa, että hyvinhän tuolla menee ja kaikki hoituu. Mutta rohkeasti pyytää apua, että siellä jokaisessa koulussa on niitä äärettömän kokeneita ja siis meillä on Suomessa kuitenkin todella taitavia pedagogeja ja osaajia ja ihmisiä, jotka tekee sitä työtä niin kuin todella isolla palolla. Niin oikeasti käyttää hyödyksi sitä ammattitaitoa, mitä siellä talossa on. Että kyllä heiltä kyllä sai tosi paljon apua, etenkin heiltä, jotka oli pitkään työskennellyt. Ihana kuulla. Kyllä. Otti sinut siipien suojiin ja kyllä siellä oli semmoisia äitihahmoja, löytyi heti. Kyllä. No sitten ensimmäinen lukuvuosi meni. Oliko helpotuksen huokaus, kun kesäloma alkoi, että tästä selvittiin vai minkälaiset fiilikset sitten? Kyllä siinä oli varmaan just tämä, että tästä selvittiin ja mä muistan, kun mä toivoin silloin ekana vuonna, että voi kun aikaa voisi kelata vaikka 5 vuotta eteenpäin, että me päästäisiin siihen pisteeseen, että kaikki lähtisi jo vähän
rutiininomaisesti toimimaan. Mm. Mutta toisaaltahan tässä on hirveän isoja vahvuuksia myös, kun tämä ei mene rutiininomaisesti. Että Mm. mähän kuitenkin joka päivä lähden todella innokkaasti töihin. Ja joka päivä on erilainen. Että toisaalta tässä on se niin kuin puoli, kun sä oot uusi opettaja. Mm. Että todellakin sitä intoa niin kuin löytyy, että sitäkään ei saisi liikaa sitten latistaa. Mm. Että vaikka voi olla paljon asioita, mitä siellä omassa koulussa sä oot voinut 5 tai 10 vuodenkin ajan nähnyt, että kaikki ei toimi. Mutta lähettäisiin siihen ratkaisukeskeisyyteen. Mm. Että paljon myös pyöritellään asioita ja niille ei välttämättä sitten tehdä mitään, että sitten vaan puhutaan ja puhutaan. Että Kyllä. mieluummin ratkaisukeskeisesti. Ja ehkä se, että sä voit itse myös tuoda aina jotakin siihen tilanteeseen, että sä voit olla se, joka kääntää sen tilanteen Kyllä. toisin. Sun ei Juuri. tarvitse lähteä siihen. Näkökulman vaihtamisen taito on yksi Joo. olennaisempia elementtejä ratkaisukeskeisyydessä, mutta tietysti myös opettajuudessa. Että meillä varmasti kaikissa yhteisöissä on ongelmia, että ei meillä sellaista koulua olekaan, missä jotain epäkohtaa ei olisi. Ei. Aina voisi olla paremmin ja aina voisi kehittää, mutta se, että tuodaan siihen keskusteluun, että no mitä tälle epäkohdalle voisi tehdä, mitkä voisi olla semmoisia ensimmäisiä askeleita, mitä voitaisiin kokeilla. Ollaanko me valmiita kokeilemaan tai kehittämään jotain. Et itse aina ajattelen, että jos tuot epäkohdan siihen keskusteluun, niin sinä voit ensimmäiseksi myös kertoa, että mihin sinä olet itse valmis tämän epäkohdan suhteen. Ja sitten yhdessä tietysti pohditaan, että Juuri näin, ja mitä on itse valmis tekemään tämän Niin, asian kyllä. eteen. Juuri näin, että sillä päästään asioissa oikeasti sitten myös eteenpäin. Kyllä. On. Ja eihän me opettajat olla yli-ihmisiä, että totta kai meilläkin on näitä heikkoja hetkiä niin kuin kaikilla aloilla on. Kyllä. Ja kun muistaisi sen, että jokaiselle ihmiselle tapahtuu virheitä tai on tietämättömyyttä siinä omassa, on se ammatti mikä tahansa. Ja kun tulee työpäivän jälkeen kotiin, niin pohditaanko niitä, mikä meni pieleen tai jäi tekemättä vai siitä, mikä meni hyvin. Silläkin on aika iso merkitys meidän ajatteluun, että minkälaisilla fiiliksillä mä menen huomenna aamulla sinne työmaalle. Sillä on hirveän iso merkitys. Mä huomaan joskus ihan sen, että jos itse lähtee päivään vähän huonolla tuulella ja huonolla energialla, niin sehän heijastuu myös oppilaisiin, että se pitäisi aina päivä kuitenkin aloittaa sillä tavalla, että hei, tässä on paljon hyvää. Ja jokainen päivä voi olla uusi mahdollisuus. Vaikka Todella. sulla on eilinen päivä mennyt huonommin tai tapahtuu ikäviä asioita, sä voit aina aloittaa ikään kuin uuden päivän puhtaalta pöydältä. Se on aina niin kuin uusi aloitus, että sekin on aika semmoinen lohdullinen ajatus. Kyllä, ehdottomasti. Tätä on kyllä pitänyt harjoitella tätä epäonnistumista myös, mutta tässäkin pitää muistaa se, että niin kuin yleensä itse aiheutan sen itselleni, että koen, että olen pettynyt. Kukaan muuhan ei odota multa niin paljon kuin minä itse. Kyllä. Ja se reflektointi on tervettä monessakin asiassa, että miten tämä nyt meni ja kannattiko tehdä näin tai voiko tätä nyt kehittää ja näin. Et monestihan omassa päässä todella on se epävarmuus, että kaikki muut ei näe sitä, koska muut ei tiedä, miten sen asian piti mennä. Juuri näin. Mutta sulla on se omassa mielessä, että mä olisin voinut tehdä tämän vähän toisella lailla. Mutta seuraavalla kerralla sitten. Just näin, kun uusia mahdollisuuksia tulee ja kaikki ei voi kerralla mennä heti putkeen. Itse reflektointia on kyllä tullut tehtyä tässä Ihan 3 vuoden aikana, mutta mun mielestä kaikki kohdat, mitkä ei nimenomaan mennyt hyvin, niin nehän on niitä parhaimpia oppimistilanteita, mistä sä voit ammentaa, että hei, mitä mä teen ensi kerralla toisin, ja se on aivan mahtava tunne, kun sä teet sen asian eri tavalla ja se toimiikin. Siis tämähän on sitä kasvua. No sitähän se on. Eihän me mentäisi eteenpäin, jos me tiedostettaisiin näitä meidän ongelmakohtia. Kyllä, juuri näin. No ensimmäisen vuoden jälkeen jäit kouluun töihin. Ilmeisesti opettajuus oli edelleen se sun juttu. Minkälaisia fiiliksiä sun opettajuuden tiimoilta sulla oli sen vuoden jälkeen? Halusitko jäädä samaan kouluun tai miten sä koit sen opettajuuden? Mä varmaan kiinnyin myös omiin oppilaisiin, niin musta tuntuu, että mä halusin heidät viedä vielä niin kuin 6. luokan päätökseen. Et musta tuntuu, että meillä oli ollut tosi paljon hyvää siinä ja ehkä mä halusin myös kokea sen, että mä oon samassa paikassa jonkin aikaa. Että mä saan kuitenkin jonkinnäköisen kosketuksen ja käsityksen sen koulun kulttuurista ja toimintatavoista. Siinä on kuitenkin aika paljon uusia asioita, mitä siinä tulee ensimmäisenä vuotena. Niin mä ehkä itselleni koen, että nyt on hyvä olla jonkin aikaa samassa paikassa. Ja sitten mä sain viran, niin sitten ajattelin nyt, tässä sitä nyt ollaan. Ei elämää voi liikaa suunnitella. Kyllä.
se nyt vei mut tähän pisteeseen ja kyllä mä oon tosi tyytyväinen. Kyllä. Eli sä otit viran samasta koulusta, missä sä olit sitten Kyllä, aikaisemmin. Vähän harjoittelit ensin määräaikaisena juuri ja näin. sitten kasvoit virkanaiseksi vai miksi sua voi Juuri sanoa? näin, virkanaiseksi. Kyllä, joo. No nyt on uusi lukuvuosi taas käynnistynyt. Mitä ajatuksia herättänyt näin virassa? Ootko varmempi Mm. siinä työssä tai onko joku muuttunut tässä nyt sitten? Ehkä itse osaa ottaa jo vähän kevyemmin. Että juuri niin kuin mietti sitä, että mitä tämä on sitten, kun niitä työvuosia on vielä enemmän alla. Että kyllä se koko ajan muuttuu helpommaksi, mikä on ihana huomata. Ja sitä usein puhutaan, että jos opettaja on 5 vuotta alalla ja pysyy alalla, niin hän saattaa tehdä aika pitkän uran. Niin kyllä mä näen, että niin kuin mulla on paljon annettavaa tähän. Koskaan elämästähän ei tiedä, että tuleeko jotakin uutta. Ja kyllä mä haluan vielä kouluttautua lisää ja erityisesti tämä erityispedagogiikka kiinnostaa mua, että tekisi sen vielä loppuun. Kyllä, joo. Ja se on erittäin niin kuin suotavaa, että on ajatuksia, että minä voin kehittyä ja minä haluan kehittyä. Et silloinhan ei myöskään itse jää niin kuin paikoilleen siihen, vaan hakee niitä uusia mahdollisuuksia ja näin. On se kasvun asenne siellä. Niin, siinäkin, kyllä, tosi tärkeää. On. Joo. No jos sä voisit vinkata nyt sitten opettajaopiskelijoille tai ihan tuoreille kollegoille, jotka on ensimmäistä lukuvuotta siellä koulussa, niin mikä on kaikkein tärkeintä? Kaikkein tärkeintä on se, että tee sitä omalla tavallasi, älä vertaa liikaa muihin. Et paljon on tätä ehkä sosiaalisessa mediassa tänä päivänä me nähdään kaikkien luokkahuoneisiin aivan eri tavalla mitä ennen, koska on tämä some ja on myös näitä opettajia, jotka saattaa ihan tehdä myös puolet työajastaan näitä esimerkiksi kaupallisia yhteistöitä ja saattaa valmistella materiaaleja, niin sen mä sanon, että älä vertaa liikaa muihin, luota siihen omaan opettajuutesi. Ja sun ei tarvitse olla samanlainen opettaja kuin toiset. Sekin on hirveän tärkeää muistaa. Ja kaikki aikanaan, eli juuri tämä päivä kerrallaan, jokainen päivä on uusi mahdollisuus. Ja vaikka tapahtuu matkan varrella jotakin kompastuksia, niin ajattele vaan, että tästäkin taas opittiin. Että kyllä niitä sattuu kaikille, kokeneillekin opettajille, ketä mä katson todella paljon ylöspäin. Esimerkiksi meidän koulussa, niin heillekin saattaa tapahtua vaikka mitä kommelluksia. Niin ehkä myös se, että kokeneemmat opettajat avoimemmin puhuisi myös näille vastavalmistuneille niistä, että hänkin saattaa olla epävarma. Hekin tekee virheitä. Että mä muistan, kun mäkin aloitin, niin mähän näin ne semmoiset 10 vuotta alalla olleet ihan semmoisena jumalina, että he on jotakin kaikki tietäviä ja et vitsit, että mistä noi ammentaa ton. Niin nimenomaan, että toisaalta tuotaisi sitä inhimillisyyttä, ei lähettäisi tuomaan semmoista työkulttuuri sinne työpaikalle, että pitää verrata. Ja eihän se ole multa pois, jos meidän koulussa on älyttömän vahvaa osaamista. Siis sehän on kaikkien etu, jos meidän koulussa on niin kuin hyvää osaamista. Kyllä. Tosi tärkeä huomio. Silloinhan te voitte saada koulun sisältä myös työkaluja ja niin kuin tärkeitä oppeja ikään kuin, kun siellä on paljon erilaista, monenlaista osaamista. On, joo. Ja mun mielestä pitäisi olla erilaisia opettajia siellä koulussa ja eri ikäisiä. Kyllä. Et silloin sinne on helpompi myös sopeutua, että kaikille ikään kuin löytyisi jonkinnäköinen se kollegiaalinen tuki sieltä. Kyllä. No jonain päivänä Julia on ehkä sitten mentori tuorelle opettajalle ja pystyy hyvin reflektoimaan ja muistamaan, että minkälaista se itsellä oli se ensimmäinen vuosi ja minkälaisia epävarmuustekijöitä tai pohdintoja siinä oli. Ja se on myöskin tärkeä työ sitten aikanaan, että sä pystyt reflektoimaan sitä ja antamaan oppeja seuraaville opettajille, jotka tulee teidän taloon. No ehdottomasti. Ja mun mielestä pitäisi tulla ihan tämmöinen mentorointipalvelu, mistä sä voisit valita mentorointiopettajan ja sä voisit jakaa ajatuksia. Tai että ihan yliopiston loppuaikoina, kun päätetään sitä uraa, että silloin olisi joku tämmöinen nimetty ikään kuin mentori, joka jatkaisi sinne sun ensimmäiseen vuoteen. Kyllä. Että tämmöistä jatkumoa pitäisi ehkä olla. Kyllä. Se voisi olla hyvä idea. Jonkun verran Helsingin yliopistossa on ainakin mentoritoimintaa, että itse on ollut 2 lukuvuonna mentori hyvin niin kuin erinkin alan opiskelijoille ja näen, että sille on kyllä paikkansa. Niin se voisi olla hyvä jatkumo siitä opiskelujen lopusta sinne työelämään.
Juuri se. Ehkä mä Mm, koen, että nimenomaan se semmoinen henkinen tuki ja emotionaalinen tuki. Että totta kai ne käytännön asiat sähän mm, opit, mutta toki sekin on tärkeää, että siihenkin on nimetty. Mutta kyllä, etenkin tätä vertaistukea tarvitaan kyllä. siinä alussa. Joo. Koetko edelleen, että opettajuus on se sun juttu ja pitkän ajan niin kuin sellainen toiveammatti? Joo, kyllä mä koen, että siinä on niinku todella paljon mahdollisuuksia edelleen kehittää itseään ja opettajan ammatissa on se hienoa, että sä voit rakentaa siitä myös aikamoisen urapolun, että juuri lukemalla näitä aineopintoja siihen kylkeen ja erilaisia sivuaineita Mm, ja voi kokeilla siipiä vähän erilaisissa työtehtävissä, asiantuntijatehtävissä mm, myös, jos sellaiset itseään kiinnostaa, niin kyllä mä näen, että nyt opettajuus on se mun juttu ja se oli aivan ihana kuulla, kun meillä oli vieraita meidän koulussa ja yksi opettaja sanoi sitten, että susta huokuu toi intohimo ja palo, mikä sulla on. Niin ihan meni niin kuin kylmät väreet siinä, että ihan mahtavaa, jos joku näkee mm. sen intohimon ja palon, mikä mulla on, että mä aidosti välitän niistä Todella. oppilaista ja sen ehkä huomasi opiskeluaikanakin, että kun äitikin aina nauroi mulle, että mä niinku ihan niinku silmät kiiluen puhuin meidän kurssikuvauksista ja että mitä siellä on ja jotenkin mä tosi paljon tykkäsin niinku opiskeluajastakin. Mm. Ihanaa, että se palo on edelleen tallella ja sä haluat pysyä tällä alalla. Mm. Todella tärkeää työtä. Eli nyt se, mistä sä alun perin ajattelit, miksi haluat opettajaksi, että se on tärkeää työtä ja pystyy myös vaikuttamaan paljon ja tekemään sen työn oman näköiseksi, niin nythän sä oot siinä pisteessä, että sä pystyt Mm. tekemään sun näköistä opettajuutta ja olet äärettömän tärkeä jokaiselle oppilaalle ja varmasti koko siihen työyhteisöön, että sulla on paljon annettavaa myös, vaikka Mm. sinä myös tarvitset toisten tukea, niin molemminpuolinen. Mm. Kyllä, Niin. ihanasti sanottu. Mm, Joo, kyllä mä koen, että se merkityksellisyyden tunne mm, opettajan työssä on todella vahva. Ja tässäkin jotkut opettajat saattaa jopa kokea, että entä jos heillä ei olekaan kutsumus mm, ammattiopettajat, entä jos he ei olekaan niinku tämmöisiä, että ei se tarvitse välttämättä olla niinku koko elämän mm, ollut se palo, että sehän voi syntyä myöhemminkin. Mutta mulle opettajan työ on kyllä tosi tärkeää tällä hetkellä. kyllä. Hei, kiitos Julia, että sä tulit avaamaan vähän ajatuksiasi opettajuudesta ja nuorena opettajana toimimasta. Ihanaa lukuvuotta sulle ja sun Kiitos. oppilaille ja koko työyhteisölle sinne. Kiitos paljon. Ihan No, mahtavaa, että sain tulla tänne. kiitos. Kiitos.